Toivottavasti Jussi ei nyt vakaa tätä Jaanin suoraan. Niin. Se tästä vielä puuttuisi. Just, toivottavasti Jussi ei mokaa tätä Jaanin. Kovaa tulee! Vittu! Hyvä! Hyvä! Melkein kaatu. Ja irrottaa irrottaa. Saa Jussi vielä. Hyvä, kun Jaani ei edes nähnyt tosi niin Aivan. Sano mitä tehdä. Loppuun lähti asenteella. Jussikaan ei munannut tästä. Äiti kyllä tähän on mitä valtakunnan tärkeää. No näin vaan aina tämmöset kommentit. Mä nauroin niitä ihan kippurassa, kun oli se MM:ssä kuvannut ja mä yritin niitä YouTubeen ladata. Siis tää, ja Jannekin, kun tulipa kovaa, noin muuta, tulipa kovaa pitkän liikkeisen Jan visuaalinen harha.